Tänään on mässyperjantai, mikä tarkoittaa, että minä pääsen syömään karkkia. Ja tänään syömme minun ehkä suosikkigenreäni kaikista mässyistä, eli syömme suklaapatukan. Käännetään se oikein päin. Kyseessä on uusi variantti tuplaa. Tuplaahan on monta varianttia ollut viime aikoina muutenkin, niin tarkenna. Ja tämä on Double Layer White Nougat. Kun katsoo tuota kuvaa tuossa, niin oikeastaan sanoisin, että se muistuttaa koko ajan enemmän ja enemmän Mars-patukkaa. Mutta mitä se sisältää? Etsimme tiedot. Maitosuklaata, riisikrispiä toffee-kerroksella ja mantelinugaa täytteellä. Ainekset, sokeria, glukoosisiirappia, kaakaovoita, kasvirasvoja, täysmaitojauhetta, rasvatonta maitojauhetta, kaakaomassa manteleita, riisikrokanttia, heräjauhetta, hydrolysoituja, maitoproteiineja, emulgointiainetta, soijalestiiniä, suola-aromeita, nostatusaineita, natriumvetykarbonaattia. Tiedä, kuulostaa niin hienolta, että ehkä sillä saa myöskin immuniteetin koronavirustautia vastaan. Siitä en tiedä, mutta miltä se maistuu? Malttamattomasti avataan pakkaus. Näyttää tavalliselta tuplalta. Se, miksi mua kovasti huvittaa tämä, on se, että tämä maistuu aivan täsmälleen normaalilta tuplalta. Ehkä ihan pieniä vivahde-eroja ja ehkä vähän enemmän manteliselta. Mutta niin kun, jos mä en tietäisi pakkausta ja jos mä vaan laittaisin tämän suuhun, olisin vaan, että se on tupla. Joten siis tuplaahan on tosi hyviäkin variantteja. Mä tykkään erityisesti siitä minttuversiosta. Mut en oikein tiedä mikä muu pointti kuin että siinä on tuommoinen valkoinen kerros. Siis ei paha. Mä tykkään tuplasta. Mutta miksi tää kaksi eri versiota ihan täsmälleen samasta patukasta?